passou como um motor robótico. Aikka. Meillä on testissä tänään Furminaattori. Furminaattor, eli tämmönen koiran karvaharja. Kaveri kehu tätä ja minähän sitten kehumisen uhrina menin ja Amazonista tilasin Furminaattorin. Meillä on siis hirveä karvanlähtöongelma ollut Niilon kanssa niin kuin aina. Niilo on 6-vuotias nyt ja pennusta asti niin karva on lähtenyt ympäri vuoden aivan älyttömästi. Niilossahan on haskia 4. Sitten Niilossa on myöskin Saksan paimenkoiraa 4, Suomen ajokoiraa 4 sekä Amerikan bulldogia 4. Ja dominoiva rotuhan siinä on toi Suomen ajokoira, että nenämaassa menee ja haistelee ja reviirit on vähän mitä sattuu ja sitten toi karvanlähtö varmaan tulee sit sieltä haskista, että sitä lähtee nimittäin ja paljon. Ja ajateltiin, että jos Furminaattorilla harjailisi sitä, tää on semmonen pohjavilla harja, et pitäis lähteä hyvin pohjavillaa ja kaikenlaista karvaa sieltä ja kokeillaan nyt, että kyllähän tän lähtee, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Esta mañana a las 7:20 lo voy a despertar. Yo a las 12, estoy dormido 7 horas por ahí. Hola, buenas. Estaba reventado ayer. Pero tú has descansado, yo no. Y al mediodía.
Ei mene Niilo yhtään mihinkään. Nyt on harjaustauko. Joo. Tää päivä on Niilon harjauspäivä. Me harjaillaan Niiloa tänään nyt niin paljon, että katsotaan, että lähteekö tätä karvaa vaan niinku ikuisesti. Voiko tälle mitään tehdä? Paras juttu tässä on, mitä nyt on huomannut. Eilen illalla mä jo kokeilin tätä ja nyt tänä aamuna tässä harjaillaan sitten kunnolla. Se mikä mä heti huomasin, niin tää on tosi nopea. Kun tässä on tää nappi, mistä painaa, niin ne karvat tulee pihalle. Niin vanhalla harjalla, mulla oli 2 harjaa aina. Mä sillä toisella harjalla nykäsin ne piikit puhtaaksi aina. Niin siinä oli aina, että sulla oli 2 kädessä harja, koiraa piti pitää. Sitten tuli aina sellainen harjaustauko siinä, kun sä puhistat sit harjaa. Niin tässä sä vetelet, nappi, vetelet, nappi. Tyhjennät aina tänne nappia painamalla. Niin tää niinku nopeuttaa sitä, se on semmoista niinku sanoisin, että tuplasti nopeampaa. Ja sä saat sen takia myös tuplamäärän karvaa niinku siinä ajassa, mitä vanhalla, se on se tavallisella harjalla, missä ei oo tätä nappia. Et en mä nyt tiedä tästä Furminaattorista itsestään vielä, että miten hyvä tää nyt sit on verrattuna tavalliseen harjaan. Kyllä niinku Niilosta lähtee karvaa ihan sama millä harjalla harjaa, niin siitä lähtee ihan yhtä paljon karvaa. Et sitä mä en nyt tiedä, että tää on joku pohjavilla harja olevina, että mitä se niin kuin nyt sit tarkoittaa käytännössä, että mitä se sille turkille tekee sit silleen ohentaa varmaan, en mä tiedä niinku. Kyllähän Niilo näyttää kyllä siltä, että sitä on niinku harjattu nyt, että jotenkin toi turkki näyttää ohuemmalta tai silleen, että no on siinä nyt lähtenyt kyllä varmaan muovipussiliin karvaakin, että kai se nyt näyttää ohuemmalta. Et mun on vähän vaikea sanoa, onko tää Furminaattori nyt hyvä vai onko tää nappi tässä vaan niinku se hyvä juttu. Et ei tää nyt huono harja ole missään tapauksessa. Tällä lähtee hyvin karvaa ja tää ergonominen tai tää muotoilu mikä tässä on, niin tää on tehokas. Kun tää on tälleen niinku pystyasennossa tavallaan, niin tää on tosi hyvä niinku kädessä ja täällä on tosi hyvä harjata ja sit toi nappi aivan todella hyvä. Mut kun Furminaattori kehutaan niinku tän harjaa teränsä niinku ansiosta, että tässä on jotkut leikkaavat tää harja vai mitä ihmettä, niin en mä siitä osaa niinku sanoa juuta enkä jaata. Sellainen raapiva ääni tästä kuuluu, kun täällä niinku ottaa noita karvoja, että en sit tiedä. Hyvin lähtee, ei voi valittaa. Ja tää oli tosiaan 29 € Amazonissa oli tää Furminaattori. Hyvä Niilo. Hyvä.
Joo, tää on nopea. Nopea ja kätevä. Ergonomisesti todella miellyttävä käyttää. Ja kyllähän sillä karvaa lähtee. Niin lähtee kaikilla muillakin harjoilla. Näin. Kyllä tää jatkoon menee. Ihan hyvä ostos. Ei tästä tuu mitään, ei tuu mitään, näin me tein. Nyt meillä on testissä Mercadonan paella, eli paella. Espanjassa 2 L sanotaan jiinä, eli paella on silloin paella. Samoin kuin Mallorca on Mallorca. Ja Sevilla on Sevilla. Marbella on Marbella. Näin. Tosiaan Mercadonan paella, valmis paella. Tää oli siinä niinku sellaisessa lämmin tiskissä tai semmoinen, mikä on Mercadonaan nyt vuosien aikana tullut. Siellä saa lämpimiä, vähän niin kuin Suomessakin on tällainen lämmin ruokapuoli sittareissa ja prismoissa monesti. Sieltä tällainen paella. Tässä on 2 kanan siipeä, vinksiä niin kuin tossa, ja sitten simpukoita on, katkarapu näkyy tuolla, riisiä, paprikoita, herneitä. Hintaa täällä taisi olla 4,5 euroa. 4,50. Mä kattelin näitä valmisruokia, niin ne on aika hinnakkaita mun mielestä, että mun mielestä tällainen, no onhan tää nyt ihan hyvän kokoinen lautanen, kyllä tästä varmasti täyteen tulee, on tää kooltaan ihan sopiva. Mut 4,5 euroa niin Espanjassa, niin en mä tiedä, onko se nyt sit kallis vai halpa. Mun mielestä ehkä vähän hinnakkaan puoleisiin ne lämmin jutut siellä. Sushihan on mun mielestä ainakin täällä tosi kallista, että se on niinku mun mielestä kalliimpaa kuin Suomessa siis. Mutta laitetaan tää pannun kautta, lämmitetään oliiviöljyssä ja testataan, onko ostamisen arvoinen. Pääseekö tässä sinne paella maailmaan, Espanjan makuihin. Mähän olen käynyt Nerhassa on siinä rannalla hyvä sellainen oikein legendaarinen paellapaikka, niin siellä saa tosi hyvää paellaa. Ja mä vertaan tätä sitten siihen. Eli onko tää yhtään sinne päin?
No niin. Lähdetään maistelemaan. Tässä on nyt lämmitettynä jonkun aikaa tossa sitä paistelin, että oikein tulisi oikeanlainen. Ei muuta kuin pidemmittä puheitta maistelemaan. Mikähän toi on? Se oli... Mitähän toi oli? Oliko toi mustekala? Jotain hieman kumimaista. Ihan hyvä. Joo, ei tässä mitään pahaa ainakaan. Yllättävänkin jees. Mä yritän täältä... Tossa on simpukka. Otetaan yksi simpukka ja... No noi simpukat nyt maistuu aina tollaselle merilevälle, että... Ei ne nyt kovin kaksisia ole, mutta tää mustekala mikä tässä on, tää on kyllä yllättävänkin hyvää mustekala. Mä en yleensä tykkää mustekala, mutta toi on jopa ihan jees. Mistäs mä nyt sen yhden ainoan katkaravun täältä tossa? Katkarapu. Joo, tietenkään mitään kovin tuoretta raikkauttahan tästä nyt on turha noista meren elävistä hakea, kun kyseessä on valmis ruoka. Oli tää nyt sinä päivänä tehty siinä, mutta kuitenkin päivän jääkaapissa ja sit lämmitä tossa noin, niin kyllähän noin meren elävät vähän sen parhaan terävyytensä niin sanotusti menettää. Mutta kyllä tää Mercadonan paella-annos menee mun mielestä jatkoon. Ostan varmasti toistekin. Että ihan hyvä tällainen päiväruoka. 4,5 euroa. Joo, ihan jees. Onhan tässä kanaa ja kaikenlaista. Ihan jees. Ei nyt mitään, tietenkään mitään, niinku, eihän tän voita mitään ravintolassa syötyä tai jossain tällaisessa paellapaikassa syötyä paellaa tietenkään, mutta siis tämmöisenä niinku, ei edes ruokana, niin kyllä, ostan toistenkin. En la retina somos hijos del camino, del vino, del calor. Andamos fuertes sin rencor, porque el camino. Pero más somos hijos del camino, del vino, hijos del viento y del sol. Libres de miedo. Del camino, fuego y compás, la vida entera. Porque amar fue tu bendición y tu recuerdo. Dile a mi amor que aún le canto con el corazón. Vuelve a mirarlo, aunque el mundo no quisiera. La guitarra que suena azul lleva tu nombre, lleva tu luz. Nyt vaihdetaan paikkaa. Ollaan siis ihan samoilla kukkuloilla kuin viimeksikin ollaan oltu nyt jo muutama yö. Mutta mä kattelin tosta Google Earthistä. Sieltä näkee pinnanmuodot ja satelliittikuvan hyvin. Et onko kuinka mäkistä ja kuinka jyrkkiä mäkiä ehkä. Niin katoin, niin ei pitäisi olla kovin vaikeeta maastoa. Ihan tällaista suht hyvää hiekkatietä pitäisi olla vielä tosta meidän paikasta eteenpäinkin. Me käytiin äsken tossa, piti mennä vähän ihmisten ilmoille lataamaan YouTube-videoa teille katsottavaksi, kun täällä on sen verran huono kenttä, että ei tuu mitään lataamista. Pakko oli ajaa vähän matkaa tonne. Ja nyt tullaan takas, nyt ollaan itse asiassa tässä meidän kohdalla ihan justiinsa. Mut jatketaan siitä nyt eteenpäin vielä ja katsotaan mihin se tie menee, tää hiekkatie tonne kukkuloille. Siellä menee aika mielenkiintoisen näköisiä teitä sinne sun tänne, niin katsotaan löydetäänkö joku vieläkin kivempi paikka.
tää mäkeä on. Ykkösel huuatetaan. Just pito riittää. Tämähän nousee kivan näköisille maisemille. Ai että, tuolta tultiin alhaalta ja joo, tämähän onkin mahtava. Tuolta tultiin tuolta tieltä. On vähän näitä sortumia. Tässäkin on tällainen pian sortuma tossa tiessä, että sehän täällä on. Täällä onkin jonkun auto. Onks toi auto just tossa kohtaa, mihin me meinattiin? Siinä on sellainen levennys, niin meinattiin jäädä tohon levennykselle, jos se on tossa kohtaa. Siinä on joku raunio ja sit siinä on joku autokin näköjään. Onkohan se tällainen paikallisten nuorten panopaikka? Varmaankin. Tuolla onkin toinen levennyspaikka, mennäänkin siihen. No, katsotaanpas. Tää onkin, mä ajattelin, että tää on niinku hiljainen tie. No on tää hiljainen, ei tässä varmaan hirveästi liikennettä ole, mutta tää onkin tällainen niinku, mä ajattelin, että tää on pikkutie, vielä pienempi tie kuin missä me oltiin. Mutta tää onkin vähän leveämpi ja vähän selkeästi tällainen niinku enemmän autotiemäinen hiekkatie kuin toi, missä me oltiin. Tää ei tunnukaan niin semmoiselta puskalta enää. Tää onkin jo vähän niinku tällainen tienvarsiparkki. En tiedä, mut hyvät polut tästä lähtee tohon noin Kukkulalle. Tonne lähtee toinen polku. Hyviä polkuja täällä on kyllä, että Niilonkaan täytyy käydä vähän tossa noin juoksemassa. Tai Niilo käy juoksemassa. Mä kävelen. Niin mut katsotaan, en tiedä viittiinkö tähän jäädä yöksi. Onks tää nyt sellainen. Tuntuu vähän, että tässä on ehkä enemmän liikennettä sitten, mutta en mä tiedä. Ei tää kyllä oo taloikaan missään, et en mä tiedä mihinkä se liikenne menis varsinaisesti. Tosi paljon pöllyää tää tietäs, että hiekkapölyy kyllä varmasti ainakin jo.
huipulla. Elämämme huipulla. Hirveä tuuli täällä on, ihan älytön tuuli. Että jos kamera vähän heiluu, niin se on, ei täällä pysy hyvä pystys pysyä. Eikä johdu niin, eikä johdu nyt varsinaisesti siitä, että ollaan täällä kukkulan päällä, se toki vahvistaa vaan tuulta, mutta tossa oli missä autokin oli parkissa, niin siinäkin auto heilui ja oli ihan kunnon tuulen puuski. Se on jännä, me oltiin tuolla alhaalla, tai ei mikään jännä on, kyllähän nyt tuolla kukkuloiden keskellä alhaalla laaksossa, niin kyllähän se siellä on tyyntä, kun ei se tuuli silleen puhalla sinne, mutta heti kun vähän tulee tähän näin, niin hirveä tuuli. Mut on kyllä makkosat maisemat, täytyy sanoa. Maatavan näköiset vuoret tuolla takana ja tänään on tällainen ilmetön taivas ja yli 20 astetta, olisiko joku 21-22. Se on nyt tälle viikonlopulle, nyt on lauantai, niin lupailu jopa 24 asteen lämpöjä, että täyttä kesää vietetään joulukuun nyt itsenäisyyspäivä, eikö ole tänään? Joo, eli hyvää itsenäisyyspäivää vaan, mitä siitä itsenäisyydestä on jäljellä, mutta itsenäisyyspäivänä täällä Espanjassa, se on muuten Dia de la Constitución Espanjassa, joku perustuslain päivä tai joku tällainen myöskin samana päivänä ja tällä näin. Ei oo edelleenkään lunta eikä loskaa, aurinkokin paistaa, ilta alkaa olemaan jo, en mä tiedä mitä kello on, puoli kuusi on kello ja aurinko on vielä tossa noin tunnin verran, on vielä ainakin valosaa. Että näin, tykkään tästä joulukuusta, kuusesta.